Mulla on tänään Marko Salo täällä haastateltavana. Ja Markolla on suomalainen Helsingin Vallilassa pyörivä tilitoimisto, josta sä toki, Marko, voit kertoa sitten pikkasen enemmän. Niin Joo, terve vaan. Eli Salon Marko tilitoimisto Smart Office Oy:stä toimitusjohtaja 25 vuoden kokemuksella. Me ollaan täysin digitaalinen taloushallinnon palvelua tuottava toimisto ja me ollaan nyt otettu tuo Taxdome tähän meidän muiden digitaalisten palveluiden niin kuin kylkeen käyttöön ja opetellaan sen käyttämistä tässä näin ja yritetään saada sitä mukaan näihin meidän prosesseihin. Mikä teidän niin kuin erikoisosaamista, että teidän asiakaskuntaa, että onko se sähköinen taloushallinta, mitä se tarkoittaa? Joo, eli pyritään kaikki meidän asiakkaat hoitamaan täysin digitaalisesti niin, että ei tule paperia pöydälle ollenkaan. Eli pyritään ratkaisemaan ne asiakkaiden asiakastyöt sillä tavalla, että ne pyörisi tuolla verkossa ihan täysin. Minkä kokoinen tiimi teillä on tällä hetkellä? No meitä on 5 henkeä tällä hetkellä ja asiakkaita on noin 150, että keskikoko pyörii siellä 5 hengen niin kuin asiakaskoko on keskimäärin työllistää noin 5 henkeä. Ja nyt sitten mä halusin myös kysyä sulta, että mikä on niin kuin ollut se suurin haaste, jota Smart Office on tähän mennessä kohdannut? Kyllä se on niin kuin se tiedonhallinta ja sitten se, että se tieto niistä eri asiakkaista on ollut levällään erilaisissa Exceleissä ja kaikennäköisissä muistilapuissa ja missä nyt ikinä onkaan, mapeissa ynnä muuta. Ja eihän ne ole ollut aina siinä, kun sitä asiakastyötä on tehty, niin ollut aina niin kuin saavutettavissa tai tavoitettavissa tai niin kuin muistettavissa näköisellä. Nyt ne kaikki voidaan kirjoittaa tuonne Taxdomeen ja ne kulkee siinä asiakastyön ja siinä asiakasprosessin mukana ne kaikki tiedot. Ja ne on sitten aina, kun ruvetaan tekemään sitä kirjanpitoa, niin ne tiedot kulkee siellä sähköisesti ja digitaalisesti mukana sitä mukaan, kun se asiakastyö etenee kohti tilinpäätöstä. Miten lyhyesti nyt lähdet purkaa, että miten Taxdome on sitten niinku auttanut voittaa noita haasteita? Joo, eli me ollaan rakennettu sinne Taxdomeen erilaisia työputkia, jotka sitten selkeyttää niitä toimintamalleja. Ja kaikki meillä täällä talon sisällä tekee samalla tavalla, niin me kuljetaan sitä asiakasta kuljetetaan sitä putkea pitkin tavallaan kohti sitä tilinpäätöstä, niin kuin mä sanoin, niin ne menee sitten kaikki samalla tavalla. Ja sitten siellä ne asiakkaalle tapahtuvat muistutukset, niin silloin ne rupeaa olemaan oikea-aikaisestikin, että ei tule sitten semmoista tilannetta, että nyt on 2 viikkoa aikaa tehdä tämä tilinpäätös valmiiksi, vaan aina kun kuukausi katkeaa, niin esimerkinomaisesti Taxdome lähettää sitten kuukauden vaihteen jälkeen niin, asiakkaalle sähköpostin, missä se pyytää tiettyjä tietoja. Totta kai ne kaikki on kustomoitu niin kuin asiakkaan tarpeiden mukaisesti, mutta kuitenkin yhteistä on se, että se lähettää kaikille sähköpostin ja muistuttaa, että ei tarvitse itse sitten lähettää tavallaan ja ruveta kaivelemaan niitä, että mitäs mä tarvitsinkaan tähän tilinpäätökseen. Mitkä on ollut Taxdomen ominaisuudet? Mitkä Taxdomen ominaisuudet ovat auttaneet Smart Officea toimimaan ensinnäkin tehokkaammin ja ehkä jopa kasvamaan, niin että olette saaneet lisää asiakkaita tai on jäänyt aikaa muuhun tekemiseen, tärkeäseen ydintekemiseen? Joo, siis se mikä on iso asia, niin on se, että me ollaan pystytty niin kuin, näitä tilinpäätöksiä esimerkiksi tässä kiireen aikana niin laittaa kaikki omiin järjestyksiin. Ne näkyy kerralla kuvaruudulla, että missä vaiheessa mikin tilinpäätös on menossa. Eli aikaisemmin ne on ollut tuossa muovitaskussa pöydällä, niin nyt ne on tällä hetkellä kuvaruudulla ja ne näkyy ihan selkeästi, että missä vaiheessa mikäkin tilinpäätös on siinä putkessa menossa. Se on nopeuttanut tosi paljon. Eli ei tarvitse muistaa ja käydä sitä muovitaskua läpi ja lärätä niitä papereita, vaan ne on kaikki heti tuossa suoraan niin kuin saatavilla kuvaruudulla. Helpottaa kokonaiskuvan hahmotusta kiistattomasti.
Ja sä oot saanut sen niin kuin kokonaiskuvan siellä Taxdomen toiminnan ohjausohjelmalla tuotua. Sitten niin mainitsit myös, että automaattisesta muistutuksesta, niin voitko kertoa hieman lisää, että miten ne on niin kuin helpottanut asiakkaiden kanssa työn tekemistä? No joo, siis sillä tavalla, että kun se lähettää esimerkiksi palkoista, että nyt on 5 päivää aikaa laskea palkat, niin se ilmoittaa automaattisesti sille asiakkaalle, että nyt pitää toimittaa meille esimerkiksi palkkatiedot. Niin sen jälkeen meidän ei tarvitse enää muistaa, että hetkinen, mitä palkkoja milloinkin oli maksamatta, vaan sieltä tulee automaattisesti ilmoitus sähköpostiin tai sä näet siitä putkelta, että missä vaiheessa milloinkin mikäkin asiakas on toimittanut niin kuin minkäkin yrityksen palkkatiedot, ne on sitten helppo laskea. Eli tavallaan tämä järjestelmä ilmoittaa niin kauan, että kunnes se työ on tehty. Se ei pääse unohtuu enää niin kuin ennen, kun oli muistinvarassa. Tai Excelissä, missä piti päivittää ja Exceli oli epävakaa. Saattoi olla, että se Exceli ei päivittynyt. Ja sitten mainitsit myös, että asiakasviestinnälliseltä puolelta on tullut, tuntuu, että siitä on tullut tehokkaampaa. Voitko kertoa hieman, miten se on vaikuttanut niin kuin Taxdomen avulla? Joo, siis se nopeuttaa paljon sitä, että eri asiakasryhmille voidaan lähettää erilaisia massaviestejä, ja ne on todella helppo niin kuin lähettää sieltä niin kuin Taxdomesta, ettei tarvitse keräillä sähköpostiin mitään erillisiä listoja, että kenelleköhän tämä sähköposti olisi hyvä lähettää tai muuta vastaavaa. Että sä oot saanut myös ne kolmannet osapuolet, että ei pelkästään asiakkaiden kanssa töistä, asiakkaiden töiden tekemisestä kyse toiminnanohjausohjelmistossa, vaan myöskin voidaan ottaa ne kolmannen osapuolet sinne, tilintarkastajat ja muut halutessaan. Niin, joo, eli kyllä me jaetaan niitä, eli sitä tietoa sille, että asiakas voi käydä itse keräämässä esimerkiksi tilinpäätöksessä, jos se haluaa, niin mennä sinne portaaliin ja käydä noukkimassa sieltä ne tilinpäätöstiedot. Ja sitten se on tietysti hyvä, kun on yhdessä paikassa, niin sitä voi sitten katsoa asiakas, me sekä tilintarkastaja yhtä aikaa. Jää se tiedon siirtäminen tilintarkastajalta asiakkaalta meille ja päinvastoin kokonaan pois, kun on kaikki yhdessä tietokannassa kaikkia saatavilla. Yes. Ja miten sitten on Taxdomen helpottanut tiimin hallintaa ja esimerkiksi tehtävien delegointia ja muuta? Joo, siis se on kyllä helpottanut tosi paljon, eli siellä on helppo laittaa, jos tulee joku asia tai puhelu, niin kirjoittaa vaan sinne tehtävän ja jakaa sille vastuuhenkilön, niin sitten se jää itselleen ja sitten se jää saman tien myöskin sille, kenelle on annettu se tehtävä, niin se samalla napsahtaa heti sille ihmiselle tai työntekijälle. Kyllähän ne asiakkaat näkee, että sehän on tietysti, kun se sähköposti tulee sinne Taxdomeen, niin kaikkihan näkee sen ja siitähän on sitten helppo tehdä yksittäinen tehtävä tai sitten se voidaan tarvittaessa liittää putkeen johonkin tehtävään suoraan, niin se nopeuttaa niiden asioiden etenemistä, että tavallaan semmoinen turha säätäminen jää siitä välistä pois, että Mistä ominaisuuksista pidät eniten tai mitä käytät eniten tällä hetkellä Taxdomissa? Joo, eli Taxdomen ominaisuuksista kaikista tärkein tällä hetkellä meille on se, että meillä jää kaikki asiakaskeskustelut ja kaikki nämä asiakastiedot, keskustelut, mitkä me ollaan käyty, niin ne jää sinne talteen, sinne arkistoon. Ja ne on sieltä tosi helposti löydettävissä ja tämä ohjelmisto automaattisesti ja valmiiksi käy laittamassa ne omille paikoilleen. Eli ne ei ole enää sekaisin sähköpostissa sattumanvaraisesti siellä arkistossa, vaan ne löytyy jokaisen yrityksen alta. No joo, ne on, siis sille ei ole enää merkitystä, että kuinka paljon sitä sähköpostia tulee, vaan kun ne on kaikki automaattisesti siellä asiakkaalla. Että kun sä otat asiakkaan käsittelyyn, niin sä voit käydä katsomassa sitten sen jälkeen, minkälaisia keskusteluja on käyty. Eli tavallaan se parantaa myöskin meidän laatua siinä samalla, koska se sähköpostikeskustelu jää sinne muistiin. Ja sieltä on sitten helppo käydä katsomassa, kun rupeaa hoitaa sitä asiakkuutta, että mitä on keskusteltu. Ja se on myöskin helposti siirrettävissä talon sisälle jollekin työntekijältä toiselle, kun sinne jää kaikki talteen. Ei tarvitse mennä
niin kuin jonkun kollegan sähköpostia käydä penkomaan, että mitä siellä on keskusteltu, vaan kun ne löytyy sieltä Taxdomesta se kaikki keskustelu. Yes. Ja onko teidän asiakaskunta kasvanut sen jälkeen, kun te olette aloittaneet Taxdomen käytön? Joo, kyllä me ollaan uskallettu ottaa enemmän asiakkaita itsellemme ihan sen takia, koska me tunnetaan, että me pystytään paremmin niin kuin hallitsemaan niitä asiakkuuksia tällä hetkellä kuin aikaisemmin, kuin paperiversio. Ja miten tuohon liittyen, niin mitä työtä se on erityisesti helpottanut? No joo, kyllä esimerkiksi tiedonhallinta ja sitten nämä tilinpäätökset on hoitunut paljon nopeammin, koska se pystyy isompaa massaa katsomaan ja sun ei tarvitse muistaa, missä vaiheessa mikin työ on, vaan kun sä avaat sen putken, niin se kertoo sulle automaattisesti jo, että hei, tämä asiakkuus on tässä vaiheessa ja se odottaa sitä seuraavaa vaihetta. Ja Niin, kuinka monta tilinpäätöstä enemmän olet pystynyt tekemään nyt tämän kuluvan kauden päätteeksi? no 4-5 kertaa voisi sanoa enemmän meren kerralla läpi kuin aikaisemmin. Mitä teillä on siellä Excel-taulukoissa ollut aikaisemmin? Onko se ollut niin kuin asiakasdataa pääsääntöisesti? Prosessit, tehtäväprosessit, eli kuukausittaiset kirjanpidot, tilinpäätösprosessit, tilintarkastusprosessit ja kaikki yksittäiset tehtävät on ollut erillään. Ja tämä on ollut tosi suuri helpotus meille, että ne on pystytty nyt kellottamaan ja ohjelmisto ilmoittaa meille, että hei, nyt eräpäivä rupeaa lähenee tästä tehtävästä, kun taas Excelistä pitäisi muistaa aina katsoa, että milloin se mahdollisesti on erääntynyt, koska siitä ei tule suoranaista ilmoitusta. Sekä Word-dokumentteihin on jouduttu aika paljon kirjoittamaan kaikennäköisiä muistiinpanoja ynnä muuta, ja ne pitäisi aina sitten muistaa käydä katsomassa jokaisen asiakkaan alta, kun se tehtävä tulee tehtäväksi. Ei tarvitse linkitellä mihinkään erillisiin kalentereihin, että missä mahdollisesti mikäkin asia on, vaan kaikki on nyt yhdessä selkeässä kokonaisuudessa tuolla Taxdomessa. Teidän asetelma Taxdomen kanssa ja muutenkin näyttää siellä toimistolla, eli mitkä työkalut on käytössä? No joo, eli ensimmäisenä kun työpaikalla, niin mä avaan Taxdomen ensimmäisenä, koska siinä mä näen käytännössä katsoen, mitkä työt pitää tehdä tänä päivänä ja tulevaisuudessa. Eli ei tarvitse enää availla yksittäisiä Exceleitä ja ruveta katselemaan pöydältä, että mitä lappuja on niin kuin, ja kenelle pitäisi mitäkin tehdä, vaan heti ja selkeästi pääsee kiinni niihin päivän tehtäviin ja se lisää merkittävästi tehokkuutta, kun ei tarvitse miettiä, että mitä on jäänyt tekemättä. Joo, eli tarkoitus meillä olisi se, että me otetaan nämä meidän alihankkeet otettaisiin tähän Taxdomeen mukaan, eli se, että pyrittäisiin lisäämään sitä tavallaan automatisaatioa ja sitten tätä niin kuin, digitalisaatioastetta sitä kautta, että me voidaan valvoa ja me ollaan tiukemmin kiinni siellä meidän asiakkaiden niin kuin alihankintaan tällaisessa prosessissa mukana ja me voidaan sitä kautta niin kuin tavallaan työnohjausta hallita paremmin. Yes. Kiitos Marko oikein paljon ajasta.